vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, meikäläisen nimi on Jun Oloksi ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon aiheena on kesävlog 2022 haastepäivä 11/30. Joo, me käytiin kävelyllä ja kaupassa ja koska mä voin, en kuuntele mitä Jonnet sanoo. Jonnet on Jonneja. Joo. Että siellä on lämmin. Fuh. Se on kesä nyt. Joo. Kello vasta 7. Niin. Se kävi itse asiassa tasan 7. Ai joo. Me mennään vissiin illalla vielä uuresta. Ehkä. Juu, okei. On lauantai, niin saatte ihan mennä vapaasti. Niin. Oho. Olet taas aloittanut juomaan. Joo, kyllä. Meillä on sitten, kun mä olen saanut nämä kaksi videoa. Katso sitä sitten, en osaa vielä sanoa. Ai miksi sä nyt ottaa? Iltalääkkeen vai? Niin. Mä otin niin myöhään. Vois kyllä mennä uudestaan ihan jossain vaiheessa. En mä missä saanut. Saipas. Tavo, neeni. Se on kyllä ärsyttävää se, että Jonnet koittaa puuttua mun elämään. Ei tarvi puuttua toisten elämään. Huolehtiko oma asiannes? Ei tarvi puuttua toisten juttuihin. Se on todella ärsyttävää. Ei tarvi puuttua mun elämän haluihin. Mä saan tehdä oma elämälle, mitä mä itse haluan. Vai? Joo. Vai mitä oot mieltä? No mitä mieltä mä oon mieltä. Niin että saanko mä tehdä oma elämällä, mitä itse haluat. Saa se tehdä, mitä se itse haluat. Ei onne sitä päänä. Ai niin, tänä pitäis kuvata vielä se tanssivideo. Mun tekis mieli pelata Call of Duty 3:n tarinaa. Siin sä varmaan pelaat. Kyllä me ei kerkeä vielä myöhemmin illalla pelaamaan. Niin yhdessä. Niin kerkeä.
No joo, se on moro. Ilo kanava. Hei!